iltapäivää tieltä. Tätä lähtee käymään Kiuruveellä kylällä. Ja näin nikkästi. Volkswagenilla. Jossain vaiheessa tässä saattaa olla ajankohtaisesti sitä toinen autokin hommata, että nyt kun yhdellä autolla joutuu aina emäntä eri aikaan tässä ja minä olen, niin joskus joutuu sitten odottelemaan toinen toista ja näin, niin se toinen auto sitten jos tullut, niin se minä mietin, että se toinen auto on sitten dieselpaku. Ei kehty kahta päin, niin se toinen sopalla sitten paku ja se voisi olla vaikka Mersu. Semmoinen paku Mersu samallaan. Joko 300 tai 2,5 kassikkääpi. Se nyt niin nuukkoo, että se tarvii aina välttämättä se 300 olla. Siellähän sitä körryytellä eteenpäin. Siellähän on puhuttu välillä nyt, että kun on, pitäis puhua härskejäkin juttuja, niin niin mitäs työ haluaa sitten kuulla? Mitäs härskejä juttuja tässä pitäis jutella? Onhan niitä tullut juteltua ja onhan sillä videolla käyty läpi vaikka mitä, että ei vaan autossa viime aikoina tullut mitään härskejä mieleen. Kyllähän minä härskejäkin juttelen aina silloin tälle, mutta niitä ei ole nyt oikein tullut, kun on ollut kaikkea muuta touhumista niin paljon, niin siinä ei paskaset persereijät silloin mielessä oo. Mutta jos pallo on niin siihen paskaseen persereikä homma, mikähän nyt on vieläkin videoiden ykkönen, todennäköisesti tullut aina olemaan, että onko sitä tarinanurkka vitosta nyt katsottu, niin 319 000. 319 000 kertoo, niin naiset kun aina valittaa, että synnyttäminen on niin hirveetä, niin onhan se synnyttäminen varma, mutta entäpä kun nussit, että kun on yltäpiässä pientä paskassa oleva persereikä, että nuoma eessä, niin sieltä otat kiintopisteitä seinästä ja koetat olla miettimättä sitä ja samalla tullut sonnahaju nokka, niin näistä se on jotain se. Saattaa hyvin äkkiä jäädä synnyttäminenkin toisessa. Lämmin ihmisperseen hajuvuttu luonnokka ja siinä kun pitää vielä koettua aisa pitää pystyssä, niin siinä sitä on niitä tekemistä. Perkele. Jonkun tämän ymmärtänyt vielä, niin enhän minä sitä joskus on kysynytkin, että paninko minä persereikkiä vaan pilluun, niin pilluunhan minä panin, mutta jos nyt joku ei tiedä, niin se on aika lähellä se persereikä sitä pillureikkiä. Jos sinä takkoon päin naat ja katsot alaspäin, niin siinähän se on aamulla. Koko ryppyreikä saatana. Jos se on paskanen, niin se kyllä näkyy ja haissa. Se vaan on! Nämä on nyt näitä karuja vaan tosiasioita. Elämän tosiasioita. Hyvä kun vieläkin kysellään, mutta aina, että menenkö minä tupaikonni, niin ei minä mene ikinä minnekään tupaikonni, niin että minua ei kiinnosta se tupaikonni ja jotta saatana jotta piiri pieniä leikkiä ja tanssia lavalla ja olla, että ei, minua ei kiinnosta semmonen, että minä kun voin tätä arkea näe, että arkea näe ja näitä elämän tosi juttuja. Enkä mitään muuta. Se tupeekoni on ihan jotta muuta kuin mitä minä tiedän. Jos ajatelkeen nyt, jos minä tupeekoni, niin menisin ja rupesin vaikka puhumaan minun suositumasta videosta. Sitä paskasesta persereijästä, niin siellähän on taas kaikki kukkahat tuota niin vittu kimpussa ja näin poispäin, niin ei kiitos. Sitten ajattelin muuten tehdä nyt seuraava semmosen hankinnan. Minähän jo joskus aikaisemminkin mietin, niin minä ajattelin ostaa semmosen kopteri, mikä quadcopter se onkaan nimeltä, virallinen nimi, niin
semmosen pikkusen kopteri, millä pystyy lentelemään ja kumppumaan, niin voi tehdä sitten semmosia kumppuasvideoja. Mulla oli se aikaisemmin mielessä. Mutta minä en alus mitään kallista osta, kun ihan semmosen peruskopteri, missä on joku HD-kamera, niin nyt ei hirveesti maksa niin tota. Semmosilla lähtee liikenteeseen ja katso, että tota, minkälaista sillä on ajeli. Semmosella pikkukopterilla ajaa joku 10 vittupuhelissa. Saatana. Joo, lähdetään kerryttämään kotiin. Kävin tuossa Kiuruveen kakkatokas. Käkkätokas kävin ja mihinkäs minä silloin jäänyt, kun se puhelu joudun katkaisemaan se video saatana, kun se puhelissa on. Oliko se siihen kopteri, helikopteri? Niin joka tapauksessa semmosen minä aion hankkia ja tuota, katsellaan sitä sitten kun tulloo, että varmaan tuossa kuun loppupuolella pistä hankintaan sen ja tota lennellään sitten semmoset. Ilto! Tuossa mietin äsken netissä, niin kuuntelin vittu, en täällä valo näkkäkö tuolla. Niin kuuntelin musiikkia suomalaisia, tai mitä nyt radiostakin tullaan nyt yllä, niin ei se tämä suomalainen musiikki ole mitään muuta nykyään kuin tota. Se on Tsiikkiä ja Sannia ja vittu sä huudat ja saatanan samaa lauluja. Tai ne sama, minkä radiokanavan tahan laittani. Mitähän vittua ja vittu sä huudat. Pitäisiköhän itekin ruveta, kun se on nää tämmöstä tämä musiikki, siis mä ruveta itekin lauluja tekee. Mitähän vittua, pakko painaa pillua. Mitähän vittua, tuli käytyä paskalla. Vittua! Puhimestari tuli ulkoa! Mitähän vittua! Lalalalalala! Huppe, se on oikeesti tuo musiikki. Sillä Suomessa on homma, että mitä muuta kuin Sammo. Pasko kuuluu päivästä toessa. En minä sillä, että kyllä kate ihan kuunneltava takki on, mutta mutta ei mitään muuta oo kuin näitä samoja saatana. Vittu, joka radiokanavalta kuuluu saatana sammoo paskaa päivästä toisen, niin ei vittu alkaa pieniä. Kahtokkeepa. On se vittu kyllä, niin täytyy sanoa, niin tuo Tanskan dokki, niin on se ärsyttävää koira. Perkele roskapusit pitää olla vittu katossa kiinni saatana, että se on se vittu, se on kyllä ihme, kun se reppi pitkin pihaamata nämä roskat ja syöpi vittu, vaikka ei vittu. Eilen juosti siellä saatana karkku, niin on tuo saatana. Niin eilen juosti siellä pitkin pihaamata, niin tuo suodatin pussi, eikä tuolle kokonaan sinä mielly se. Niin on ne ihme sikoja nuo tansanokit perkele. Nämä on kaikki, tiellä on tuohimestari ja on kuule halakomestari, niin tämä sopi tuohia ja yksi sopi roskat ja yksi vittu jyrsii halakoja. No mitä se Pamela on tehnyt? Häh? Mitä menit pihalla tekemään kuule? Ja tästä on puhuttu tästä roskien syönnistä saatana. Omalle paikalle nyt. Siinä on Pamelan paikka. Ruunan nurkka on siellä. Rupepäsi oman nurkkaan. No missähän se kolmas sankari on? Onko se teillä pihaamualla? Tuolla. Tuolla. Vittu makko tuolla hangissa tuo koe. Ei vittu, on.
Kyllä mitään tänä päivänä nyt lopettaa videot, on tämä kyllä semmoista sirkusta tuosta. Mä alkaa vittu muistuttamaan komediata, saatana. Oi, oi, oi.